moi! Mä vaan ilmoitan tässä kilpailusta, minkä mä järjestän täällä tubessa. Joo, ja solitaire. Vara. Juon tän. En löytänyt mun oikeeta juontajaa, enkä löytänyt mun varajuontajaa. Joten joudun käyttämään vara. Juontajaa. Niin, eli kisa pelataan niin, että jokainen teistä tekee yhden videon ja siinä videossa täytyy kertoa se, että juuri tähän kisaan. Joo, palkinnot, en ole varma sanonko jo, mutta palkinnot on edessä. Niin, joo. Niin, eli nyt me tapahtuu sen deseen ja voittajille tai kaikille pelin osallistujille onnea. Ja teidän pitäisi sitten laittaa tuonne noihin kommentteihin, että tulette tai ette ja kirjoitte sen nimen. Ja jos voitatte, niin voitte olla riemuissanne. Joo, sille kai. Joo. Sillä mä teen tosi harvoin näitä videoita, jossa mä teen jonkun tämmösen kisan. Tää on mun ensimmäinen semmoinen koko ikinä. Joten te saatte nyt tehdä sen, mitä te haluatte siihen videoon. Sen heippa! Seuraava saattaa olla vähän määrätympi. Mutta yksi juttu, joku neuvontaa Jytskasta saa enemmän pisteitä tai mä en sitten päätä sitä kenestäkään kaverista, vaan päätän aivan vidistä kirjaimellisesti. Heippa!